No, hyvää päivää. Ajattelin tässä tehdä tommosen unboxausvideon. Ja tää on vähän erilainen mitä te olette varmaan tottunut näkemään, mutta mä imasin tän ensin, niin mennään sitten tekemään unboxaus. Katsotaan miten se löytyy, mitä se on syönyt. Se on vähän erilainen, mitä te olette varmasti yleensä nähnyt tuolla tupessa. Niin ajattelin, että mä teen nyt tämmöisen, kun on laatikko, mitä availla. Joo, on taas lämmin päivä. Hikoiluttaa ja janottaa ja kaikkea. Saa nähdä, miten se unboxaus onnistuu tällä puhelimella. Varmaan vaikea asettaa sitä mitenkään päin. Mutta sitten mä joudun sitä kädessä pitämään. Kävin tuossa yksi päivä työkkärissä ja kuinfotilaisuus, tehoa työelämää vai mikä kurssi se nyt oli, tai infotilaisuus, mutta se oli joku tehoa työnhakuun. Ja mä oon kyllä ollut aika tehokas tässä, muutenkin jo etsiin niitä töitä, mutta on mulla siitä pieni pätkä, kun mä sieltä Espoosta kävelen parkkipaikalle. Juuri näin. Saatana. No niin, ala vetää siitä nyt. Joo, hyvä video taas. Aina kun tekee jotain, niin aina on jotain. Kissa kautta ton. Saanko mä sen nyt tästä? Tuon ison puun tosta. Joo, mutta palataan kohta asiaan, niin mä unboxaan sen. Tällainen iso laatikko. Ja se painaa 18 kiloa. Weight 1833. Ei se ihan kevyt ollut kanta. Sitten kun ei ole kuin tämmöiset nipukat. Hyvin nämä kesti kyllä. Joo, mä nyt joudun pitää sen näin kädessä tämän puhelimen, mutta ei se varmaan haittaa ketään. Toi ottaa rennosti tuolla ja milla ja. Joo, mä otan sakset tosta nyt. Kuvataan nyt näin. No niin, katsotaan mitä tämä on syönyt. Ai saatana, sori. No ei tullut haavaa. Sieltä tuli yksi unboxaaja kanssa. Katsotaan mitä tää on syönyt. Kuvataan mieluummin tuota kissaa. Siinä on ehkä jotain mielenkiintoisempaa tällä hetkellä, kun mä yritän säheltää tätä yhden käden kanssa. Joo.
Voisitko mennä nyt alas siitä, koska mä leikkaan sutkin kohta. Kyllä nää tekee vaikeaksi välillä nää asiat. Perkele. Anteeksi kiroilun. Puukko voisi olla vähän helpompi ehkä tähän hommaan, mutta ei se mitään. Mä en tiedä, onko tää tullut Saksasta vai mistä tää muija tilasta. Lukeeks tossa? Miten mä saisin sille, ettei nyt ehkä nimiä näkyisi. Tuossa näette sivussa Germany, eli Saksa. No. Se on näköjään tuolta kiinni vielä. No niin. Pitää siirtää tää kahvikuppikin nyt. Pahoittelut tästä kameran heilumisesta, mutta katsotaanpas mitä täällä on. Vieläkö se on kiinni jossakin? Pehmustetta ainakin on. Eli täällä on jotain tikkuja. Eli kissan ruokaa. Onpas söpöjä kisuja. Mitäs nää on? On Sacker Chuchats. Ja Vull. Mitä nää on? Mitä herkkuja nää on? Jos sinä nyt siellä, älä hyppi tänne nyt. Hyppi tänne, jos et puhu suomea. Me yleensä tilataan näitä vähän niin kuin ulkomailta. Se on vähän halvempaa. Tai saa vähän enemmän kerralla. Mene nyt siitä. Eli tikkuja. Ne on kaikki samanlaisia. Niitä nyt ei varmaan tarvitse sen koomin katella. Sitten on kissahiekkaa. Tän takiahan tää painaakin. Monta litraa tässä nyt sitten on. Saksa. Missä tässä lukee? Viisi litraa. Eli hiekkaa. Sitten on jotain kurmea ruokaa. No, noita nyt ei turha lukee. Kahdeksi viisi grammaa, eli tässä otetaan pussoja varmaan märkää ruokaa. Sitten on jotain Cosma snackies. Hun chicken, se on kanaa. Joo, sen voit mennä nyt siihen. Mikä helvetti tää? Duster Kid. Mikä tää on? Mikä he? No tää nyt ei varmaan oo kissoille tarkoitettu.
Joo, ei. Eli täällä on sitten näköjään näitä patukoita. Ne on kaikki vissiin chickenia. Otetaan ne nyt pois, ne on kaikki varmaan samoja, niitä ei tarvi joka purkki erikseen esitellä. Nyt joudutaan tekemään näin. Syö se purkki vaan, jos siltä tuntuu. Eli täällä on tätä kissaa hiekkaa. Laitetaan ne nyt tuohon maahan. Kaikki on 5 litraa. Ja sit löytyy iso raksupussi. Ei helvet. Paljonhan tässä. Sen takia, kun tää painokin niin jumalattomasti. Miten mä saisin tän tätä? Paljon se oikein on tilannut näitä. Siinä on lipuskoja. Ei saa. Nyt on ongelma. Eihän mä saa tuota pois tuolta. No ehkä mä en sitä nyt ota pois, mutta katsotaan. No jotain raksuja, kuivaraksuja. Paljonhan tää on? Paljon monta litraa tässä on? Ei herra isä. Nyt mulla on sormikin tuossa kameralla. Pitäis varmaan aloittaa nää salihommat taas, kun painaa kaikki. Niin. Paljon tossa? 10 kiloa. Näettekö? 10 kiloa raksua. Kyllä pitäisi riittää vähäksi aikaa. 10 kiloa, joo. Royal Canin. Siinä on tollanen onnellinen kisu. Mut tällainen unboxaus tällä kertaa. Katsotaan, millaista tulee jatkossa ja myöhemmin. Kaikkea tulee. Sumppi kiittää kuittaa. Näihin kisumaisiin tunnelmiin. Se on moro. Bye bye.